No niin, kappale 5 käsittelee sitten anemiaa, joka on todella tärkeä aihe. Harmi vain, ettei koulun patologian kurssi oikein käsittele anemiaa kovinkaan syvällisesti. Mun mielestä on kuitenkin hyvä ottaa jo anemia haltuun tässä kohtaa opintoja, joten käsitellään anemia aika tarkasti näiden seuraavan 3 videon aikana. Silloin tiukka määritelmä anemialle on se, että veren punasolumassa vähenee, ja tämä johtaa sitten siihen, että hapenkuljetus veressä huononee, koska punasoluthan on se tärkein hapenkuljettaja veressä. Tätä punasolun massaa on aika vaikeaa mitata. Periaatteessa voidaan mitata, mutta ei sitä käytännössä eikin mitata. Ja tämän takia meidän pitää ottaa semmoisia korvidemittareita tälle punasolun massalle. Periaatteessa me otetaan siis perusveren kuva, eli PVK, plus sitten T, eli trombosyytit. Ja tästä perusveren kuvasta me nähdään hemoglobiini, hematokriitti ja veren punasolujen määrä ja sitten erilaisia punasoluindeksejä. Tärkein näistä on tämä hemoglobiini, koska silloin kun me puhutaan anemiasta, niin synonyymi oikeastaan lääketieteellisessä kielessä on se, että meillä on matala hemoglobiini. Tyypillisesti siis anemia määritellään tämän hemoglobiiniarvon kautta, koska tätä punasolumassa ei voi käyttää siihen määrittelyyn kovinkaan helposti. Alaraja anemialle miehillä on 134 grammaa per litra ja naisilla 117 grammaa per litra hemoglobiinia veressä. Tämmöinen toinen määritelmä anemialle on se, että hemoglobiiniarvo laskee yli 20 grammaa per litra yksilön normaalitasosta. Tätä määritelmää nyt ei kovinkaan usein sovelleta, mutta sekin on hyvä tietää. Naisilla hyväksytään vähän matalampi hemoglobiiniarvo ennen kuin sitä kutsutaan anemiaksi sen takia, että ihan kuukautisten aikana menetään normaalisti vähän verta. Tämä hemoglobiini ei ole kuitenkaan täydellinen arvo sanomaan, että nyt on anemiaa. Periaatteessa vaikka jos meillä on tosi tuore verenvuoto, vaikka että olet saanut luotihaavan, vuodat todella paljon verta, niin sun hemoglobiinihan on periaatteessa normaali, koska tämä hemoglobiini on konsentraatio riippuvainen grammaa per litra. Tässä on konsentraatio riippuvainen. Eli kun me vuodetaan koko verta, vaikka juuri luotihaavasta, niin se vereen tai kehon jäävä veri on kuitenkin normaalia hemoglobiinin konsentraatioltaan. Tällöin jos me otettaisiin tämmöiseltä vuotopotilaalta PVK ja katsottaisiin hemoglobiinin, niin se olisi aika normaali. Tällä potilaalla on anemiaa, koska veren punasolumassa on vähentynyt. Sitten tämä hematokriitti, niin tämä ilmoittaa kuinka suuri tilavuusosuus verestä on punasoluja. Miehillä tämä on normaalisti 39-50% ja naisilla 35-46%. Tätä hematokriittiä nyt ei kovinkaan paljon käytetä juuri anemian diagnostiikassa, mutta tämä on tärkeä esimerkiksi vaikka testosteronikorvaushoidon seurannassa. Tämmöistä, jos punasolujen määrä veressä nousee tosi korkeaksi, niin se voi lisätä sitten alttiutta trombeille ja tämän takia hematokriittiä halutaan seurata tietyissä hoidoissa, esimerkiksi vaikka testosteronikorvaushoidossa. Sitten tämä punasolujen määrä, eli B-eryt-arvo, niin tätäkään ei kovinkaan paljon käytetä anemian diagnostiikassa juuri, mutta tämän kautta sitten lasketaan punasoluindeksejä, jotka ihan ilmoitetaan automaattisesti laboroissa. Näistä tärkein on tämä MCV, eli punasolujen keskitilavuus. Tämä siis ilmoittaa punasolujen keskimääräisen koon, ja sen kautta voidaan sitten jaotella anemia eri luokkiin, jotka käydään ihan just läpi. Sitten on vielä MCH, MCHC ja RDW. MCH tarkoittaa punasolujen keskimääräistä hemoglobiinin määrää. MCHC tarkoittaa punasolujen keskimääräistä hemoglobiinin konsentraatiota ja RDW punasolujen koon vaihtelua. Erityisesti tähän MCHC ja RDW kannattaa saada pieni touchi. MCHC siis periaatteessa kuvaa epäsuorasti sitä, että onko punasolussa tiiviisti hemoglobiinia nytten. Puhutaan seuraavaksi tai vähän myöhemmin punasolujen mikroskopiasta, ja siellä tulee sellainen termi kuin hypokrominen, tarkoittaa sitä, että punasolu on vähän kalpea. Se tarkoittaa siis sitä, että punasolussa on vähän hemoglobiinia, koska se hemoglobiini tuottaa sen punaisen värin siihen punasoluun. Silloin kun on hypokrominen punasolu, niin MCHC on matala, koska hemoglobiinin konsentraatio punasolun sisällä on matala.
MCHC:tä siis katsomalla saadaan periaatteessa kerrottua, että nyt on hypokrominen anemia ilman, että katsotaan mikroskoopin alle. RDW tarkoittaa taas sitten punasolujen koonvaihtelua, ja lisääntynyt koonvaihtelu on tyypillistä tietyille sairauksille, esimerkiksi vaikka perinnölliselle sferosytoosille, jossa sitten menetetään solukalvoa ja sitä kautta punasolu pienenee, ja ne tuoreimmat punasolut on sitten isompia, vanhat on pienempiä, tai punasolujen koonvaihtelu kasvaa. Palataan näihin MCHC ja RDW sitten semmoisten sairauksien parissa, jossa niitä on järkevää käsitellä. Mutta sitten tämä MCV, eli punasolujen keskitilavuus, niin tätä käytetään anemian luokitteluun, ja yleisin tapa luokitella anemiat on punasolujen koon perusteella. Ne luokitellaan 3 luokkaan, mikrosytäärisiin tai syyttisiin, molempia kirjoitusmuotoja näkee, ehkä sytääristä vähän enemmän, normosytäärisiin ja makrosytäärisiin. Ja nämä raja-arvot näiden punasolujen keskikolle menee silleen, että mikrosytääriset on alle 80 femtolitraa, normosytääriset on 80-100 femtolitraa ja makrosytääriset yli 100 femtolitraa. Nämä raja-arvot on pakko painaa mieleen, ne on tietysti aika helppo painaa mieleen, mutta nämä on pakko osata, koska anemian diagnostiikka lähtee siitä, että ymmärtää, että nyt käsitellään mikrosytääristä tai normosytääristä tai makrosytääristä anemiaa. Niiden selvittelyt eroaa aika merkittävästi, joten on pakko ymmärtää, että millaista anemiaa käsitellään, kun katsoo PVK:ta. Anemiat voidaan myös luokitella niiden syntytavan perusteella, punasolujen tuotantohäiriöistä johtuviin tai sitten punasolujen lisääntyneestä menetyksestä johtuviin. Tämä menetys voi olla sitä, että ihan suoraan vuodetaan verta pois tai johtaa sitten siihen, että punasoluja on vähemmän. Voi myös tapahtua hemolyysiä, eli punasolujen hajoamista. Käsitellään hemolyysiä sitten enemmän seuraavilla videoilla. Miten anemia sitten tyypillisesti ilmenee? Ja koska meillä on heikkoa hapen kuljetusta kudoksiin, niin tämä ilmenee sitten tietysti hypoksiana, eli vähäisenä happena kudoksissa. Oireet on sitä voimakkaampaa, mitä vaikeampaa ja nopeammin kehittyneempää tämä anemia on. Hiljalleen kehittynyt anemia voi olla tosi vähäoireista, koska keho on oppinut adaptoitumaan siihen krooniseen hypoksiaan. Näitä hypoksian oireita on heikkous, väsymys, pääkipu ja henginahdistus. Voi olla myös henginahdistuksen lisäksi vaikka rintakipua, varsinkin jos potilaalla on jo angina pectoris oireistoa sepelvaltimoahtaumien takia, niin tämä heikompi hapen kuljetus sinne sydänlihakseen, niin sehän pahentaa sitä rintakipua. Sitten tämmöinen tyypillinen statuslöydös on kalpeus. Erityisesti alasilmäluomen sisäpuoli on vaaleampi kuin normaalisti. Tämä johtuu siitä kudoshypoksiasta. Siellä on vähemmän semmoista hapettunutta hemoglobiinia. Se johtaa sitten siihen, että se kudos on kalpeampaa. Erityisesti jos tämä alasilmäluomen paikka on hyvä katsoa, jos se on kalpeampi, niin se viittaa siihen, että olisi anemiaa. Sitten jos tämä anemia johtuu hemolyysistä, eli niistä punasolujen hajautumisista, niin se voi johtaa sitten vielä ikterukseen, eli tieltaisuuteen ja sappikiviin. Käsitellään tämä sitten tuossa hemolyysiosiossa tarkemmin. Tällä videolla nyt ei kuitenkaan käsitellä hemolyysiä, vaan käsitellään mikrosytäärisiä anemioita. Ja mikrosytääriset anemiat on juuri niitä anemioita, joissa punasolujen keskitilavuus on alle 80 femtolitraa. Tämä on pakko tietää. Nämä johtuu hemoglobiinin vähäisestä tuotannosta. Tämä on aika simppeli ajatella silleen, että kun meillä nyt on erytroblasti, eli semmoinen punasolujen esiaste, niin sehän aina jakautuu pienemmiksi ja pienemmiksi tytärsoluiksi ja lopulta tuottaa sitten kypsän punasolun. Jos hemoglobiinin tuotanto on vähäistä, niin sitten tämä punasolujen esiaste jakautuu yhden ylimääräisen kerran ja muodostuu pienempiä punasoluja. Luuydin, kun se tuottaa punasoluja, niin sen tavoitteena on aina muodostaa semmoisia normaaleja punasoluja, joissa on sopiva hemoglobiinikonsentraatio hapen kannalla. Nyt kun meillä on hemoglobiinin vähäistä tuotantoa, niin se on vaikeampaa ylläpitää
normaalia hemoglobiinikonsentraatiota. Tällöin tämä punasolu voi jakautua uudestaan, jolloin se hemoglobiinikonsentraatio näiden pienempien solujen sisällä kasvaa, koska tämä sama hemoglobiinimäärä, mitä nyt on tässä isommassa solussa, niin jakautuu kahtia, jolloin tämä konsentraatio pienemmän solun sisällä kasvaa. Tämä skeema nyt ei ole ihan näin simppeli, vaikka raudanpuuteanemiassa niin eka tuotetaan vähemmän näitä normaalikokoisia punasoluja, ei vielä mennä tähän pienempien punasolujen tuotantoon, se vasta tapahtuu myöhemmässä vaiheessa. Mutta tämmöinen simppeli skeema on just se, että vähäistä hemoglobiinin tuotantoa, se johtaa siihen, että punasolu esiästä jakautuu yhden ekstra kerran, muodostuu pienempiä punasoluja, kun halutaan pitää normaali hemoglobiinikonsentraatio niiden sisällä. Ollaan nyt mainittu sana hemoglobiini todella monta kertaa, niin määritellään nopeasti, mitä hemoglobiini oikeastaan on. Hemoglobiini koostuu siis hemistä ja globiinista nimensä mukaan. Koostuu siis 4 globiiniketjusta sekä sitten niiden keskellä olevasta hemiryhmästä. Ja hemi koostuu sitten raudasta ja protoporfyriinista. Tämä hemi on tämä happea sitova osa hemoglobiinia. Jos meillä on puute mistä tahansa tästä hemoglobiinin osasta, eli globiinista, raudasta tai protoporfyriinistä, niin se johtaa sitten hemoglobiinin tuotantohäiriöön ja aiheuttaa mikrosytääristä anemiaa. Mitä näitä mikrosytäärisiä anemioita sitten oikeastaan on, niin meillä on tärkeimpänä raudanpuuteanemia, sitten meillä on toisessa tärkeimpänä tulehdusanemia eli kroonisen taudin anemia, vähemmän tärkeänä Suomen mailla, mutta maailmanlaajuisesti todella tärkeä on talassemia, ja sitten yleisesti aika vähän tärkeä on sideroplastinen anemia, erityisesti perinnöllinen muoto, koska se yleisin sideroplastisen anemian muoto, eli alkoholin aiheuttama sideroplastinen anemia, niin se taas ei ole mikrosytäärinen anemia, mutta käsitellään se kohta. Tärkeimmät kuitenkin tästä on tietää raudanpuuteanemia ja tulehdusanemia. Käsitellään ekana tämä tärkein, eli raudanpuuteanemia. Raudanpuuteanemia on anemian tavallisin syy. Kehittyneissä maissa tämä yleensä johtuu lisääntyneestä verenhukasta. Naisilla, nuorilla premenopausaalisilla naisilla tämä yleensä johtuu kuukautisvuodosta. Sitten jos mennään vähän vanhempaan väestöön, niin taustalla on sitten yleensä GI-kanavan verenvuodot. Taustalla voi olla myös vaikka malabsorptiota, esimerkiksi vaikka keliakian takia meillä on duodenumin tulehdustila, se johtaa sitten villusatrofiaan, meillä on heikompaa absorptiota ohutsuolessa. Samoin gastrektomia voi häiritä raudan imeytymistä, tämäkin on hyvä tietää. Sitten ihan yleisesti vaan heikko saanti ravinnosta, syödään huonosti, tai ehkä enemmän kehitysmaiden ongelma. Kehitysmaissa on sitten myös vaikka suolistoloiset usein taustalla tässä. Miten tämä raudan puute sitten aiheuttaa mikrosytääristä anemiaa, niin meillä on matala rauta. Rauta oli hemin rakennusosa, hemi koostui siis raudasta plus protoporfyriinistä. Meillä on vähän hemiä, se johtaa sitten sen, että tuotetaan vähän hemoglobiinia, koska hemoglobiini koostuu hemistä plus globiinista. Meillä on vähän hemoglobiinia, me tuotetaan sitten pieniä punasoluja. Tämä on se simppeli mekanismi raudanpuuteanemiassa. Käydään sitten seuraavaksi läpi raudan metabolia elimistössä. Tämä on tärkeää sen takia, että ymmärtää, miten raudan puute syntyy. Tämä on myös tärkeää ymmärtää sitten tulehdusanemian kannalta. Eli meillä on rautaa elimistössä miehillä keskimäärin noin 3,5 grammaa ja naisilla 2,5 grammaa. Tätä menetetään aika vähän päivässä, normaalisti noin 1-2 milligrammaa vuorokaudessa on tyypillinen raudan menetys. Tämä menetys tapahtuu tyypillisesti mukoosan ja ihon epiteelisolujen normaalin keriytymisen kautta, kun niissä on vähän rautaa ja sitä kautta sitä menetetään. Semmoista hyvää fysiologista menetelmää erittäin rautaa kehosta ei oikein ole, jonka takia keho on se tarkka sen suhteen, että ei absorboi liikaa rautaa, koska sitä on sitten vaikea saada pois. Suurin osa tästä raudasta on kiinni hemoglobiinissa, ja tämä on hyvä tietää. Miten rauta sitten oikeastaan imeytyy? Niin se paikka, missä se imeytyy, on ohutsuolen alkuosa,
pääasiassa siis duodenum ja proksimaalinen jejunum. Rauta imeytyy Fe2+ muodossa, eli ferrorautana. Meillä voi olla Fe2+ hemirautana, eli Fe2+, joka on kiinnittynyt sitten proteiinikompleksiin. Tätä me saadaan liharuuasta. Tämä imeytyy tosi helposti. Täällä kuvassa nähdään, se pääsee tämmöisen hemitransporterin kautta tänne suolen epiteelisoluun. Sitten tämä ei-hemirauta, eli ferrirauta, Fe3+, tätä me saadaan sitten kasviksista. Ja tämän pitää jäädä tämmöinen extra-steppi, eli duodenaalinen sytokromi B muuttaa tämän Fe3+ Fe2+, jonka jälkeen se sitten kulkee DMT1-transporterin kautta enterosyyttiin. Tässä Fe3+, Fe2+ muunnoksessa auttaa sitten mahahappo ja vitamiini C, ja vitamiini C on sen takia aika tärkeä raudan imeytymisessä. Tämä mahahappo lisää ferriraudan muuttumista ferroraudaksi, sekä sitten estää sitä, että tämä ferrorauta palautuisi ferriraudaksi. Tämän takia mahan normaali toiminta ja mahahapot on tärkeitä raudan imeytymisellä. Tämä on myös se syy, miksi suurin osa raudan imeytymisestä tapahtuu proksimaalisessa ohutsuolessa eikä distaalisessa ohutsuolessa. Tässä proksimaalisessa ohutsuolessahan meillä on eniten mahahappoja vielä, koska sinne on niitä päässyt mahalaukusta. Distaalisessa ohutsuolessa ei ole sitten niin hapokasta ympäristöä, siellä on vaikeampaa imeä enterosyytteihin tätä rautaa, koska se on enemmän tässä Fe3+ muodossa. Nyt kun tämä rauta on päässyt tänne enterosyyttiin, olisi sitten DMT1-transporteria pitkin tai hemitransporteria pitkin, niin se voi joko jäädä sinne enterosyyttiin, jos meidän keho ajattelee, että me ei tarvita rautaa lisää, silloin se jää sinne ferritiiniksi, joka sitten vielä eritään ulosteiden mukana, kun tämä epiteelisolu keriytyy. Tätä kautta me sitten menetetään rautaa ulosteessa. Jos me kuitenkin halutaan tämä rauta verenkiertoon, niin silloin se kulkee sinne ferroportiinin kautta. Ferroportiini on siis tämmöinen transporteri tässä enterosyytin pinnalla, joka sitten päästää tämän raudan verenkiertoon. Maksan tuottama hepsidiini on todella tärkeä tässä säätelyssä, että otetaanko me rautaa verenkiertoon vai viedäänkö me sitten se ulosteiden kautta pois. Hepsidiini siis estää ferroportiinia ja sitä kautta inhiboi raudan absorptiota. Hepsidiini on niin kutsuttu positiivinen akuutin vaiheen proteiini, joka tarkoittaa sitä, että tulehdustilanteessa maksa tuottaa sitä enemmän. Tämän takia tulehdustilanteessa raudan imeytyminen on heikompaa, koska lisääntyneet määrät hepsidiiniä estää ferroportiinia. Toinen, mitä lisää hepsidiinin määrää, on se, että meillä on jo paljon rautaa veressä. Eihän me haluta liikarautaa vereen, jolloin sitten kun meillä on jo tarpeeksi rautaa veressä, niin hepsidiinin tuotantoa lisätään ja sitä kautta estetään raudan imeytymistä suolistosta. Sitten kun tämä rauta on päässyt tänne vereen, niin se eka muutetaan takaisin Fe3+-muotoon, jonka jälkeen se sitoutuu plasman transferriiniin. Tämä transferriinikin on maksan tuottama proteiini, joka kuljettelee rautaa ympäri verenkiertoa, joko vieden sen sitten maksaan tai sitten luuytimeen. Luuytimessä se menee sitten punasolun esiasteisiin ja osallistuu siten punasolujen tuotantoon. Maksassa se voi sitten vaikka varastoitua sinne ferritiiniksi. Tämmöiset vapaat rautaionit pitää aina olla sitoutuneena johonkin, joko plasmassa transferriiniin tai sitten jossain varastomuodossa ferritiiniproteiiniin. Tämmöiset vapaat rautaionit aiheuttaa vapaita radikaaleja Fentonin-reaktion kautta, kuten muistatte varmasti kappaleesta 1.4, jonka takia ne pitää aina olla sitoutuneena jossain. Jos ne olisi vapaasti ympäri kehoa verenkierrossa maksassa tälleen, niin se aiheuttaisi sitten runsaasti happiradikaalivaurioita. Sitten tähän koko rautaskeemaan voisi vielä muistaa makrofagit, eli on maininnut tämän luuytimen ja maksan, niin makrofagit on vielä tosi tärkeitä tässä raudan metaboliassa ja kierrossa. Erityisesti puhutaan siis RES-makrofageista, eli vaikka tämmöisistä
pernan ja maksan makrofageista, niin varsin tänne pernaan voi tulla vanhoja punasoluja. Täällä on sitten makrofageja, jotka syö nämä vanhat punasolut, hajottaa ne ja sitten kierrättää niiden sisällön juuri vaikka tämän raudan. Tämä rauta täällä pernan makrofageissa voi sitten varastoitua sinne, tai sitten tarvittaessa se voi palautua verenkiertoon näiden makrofagien ferroporttiinien kautta. Hepsidiini myös häiritsee siis makrofagien ferroporttiinia, samoin kuin se häiritsi tätä suoliston ferroporttiinia, ja tätä kautta hepsidiini sitten häiritsee myös raudan kierrätystä makrofagien kautta. Tämä koko hepsidiinin tarkoitus esimerkiksi vaikka tulehduksessa on se, että jos meillä nyt on vaikka infektio, niin ne infektiiviset mikrobit, kuten vaikka bakteerit, ei saa rautaa käyttöönsä, kun ne tarvitsee rautaa niiden normaalin toimintaansa. Tämä hepsidiini sitten estää imeytymistä ja estää makrofageista raudan pääsyä takaisin verenkiertoon, ja sitä kautta tarkoituksena on estää se, että bakteerit sais rautaa. Nyt jos meillä olisi jokin ei-infektiivinen systeeminen tulehdustauti, joka lisää hepsidiinin määrää, niin sehän tietysti sitten johtaisi siihen, että punasolut ei saa tätä rautaa käyttöönsä, ja tämä olisi sitten kroonisen taudin anemia, josta puhutaan tämän raudanpuuteanemian jälkeen. Käsitellään sitten vähän raudanpuutteen punasolumorfologiaa, ei sen takia, että tätä käytettäisiin suoraan diagnostiikkaan, mutta vaan sen takia, että on hyvä ymmärtää ihan patofysiologian kannalta. Eli veren sivelyvalmisteessa, eli siinä, että katsotaan verta mikroskoopin alla, niin siinä tämmöiset raudanpuutteen punasolut olisi hypokromisia ja mikrosyyttisiä. Hypokrominen tarkoittaa sitä, että ne on kalpeita, ja mikrosytääriset tai mikrosyyttiset tarkoittaa sitä, että ne on pieniä. Alkuvaiheessa tämä saattaa olla normosytääristä. Mainitsin siinä aikaisemmin sen, että aluksi raudanpuutteessa tuotetaan siis normaalin kokoisia punasoluja, mutta tuotetaan niitä vaan vähemmän. Sitten kun mennään vähän pidemmälle raudanpuutteessa, niin aletaan tuottaa jo näitä pienempiä punasoluja. Tässä on veren sivelyvalmiste potilaalta, jolla on raudanpuuteanemia. Täällä nähdään tämmöisiä pieniä kalpeita punasoluja. Tämä kalpeus tässä keskellä tarkoittaa sitä, että siinä kohtaa ei ole hemoglobiinia. Tämä hemoglobiini on siis se asia punasolussa, joka aiheuttaa sen punaisen värin. Jos sitä hemoglobiinia ei ole kovin paljon, niin sitten tämä on aika kalpea tämä punasolu. Nämä on myös pieniä sen takia, koska hemoglobiinin tuotanto on vähäistä. Yleensähän punasolun pitäisi olla tämmöisen lymfosyytin tumman kokoinen, mutta kuten näet tästä kuvasta, niin suurin osa näistä ei ole sen kokoisia. Jotkut niistä on, mutta suurin osa on pienempiä. Ja tämmöinen, että punasolujen koko ja muoto vähän vaihtelee, niin sitä kutsutaan poikilosytoosiksi. Sitten miten tämä raudanpuuteanemia oikein diagnosoidaan, koska sitä ei diagnosoida tuolla mikroskopialla, niin tämä todetaan verikokeella. Ja 3 tärkeintä raudanpuutteen verikoetta, jotka pitää tietää, on transferiinireseptori, eli TFR, sitten ferritiini, eli ferrit, ja sitten transferiinisaturaatio, eli TFF-satti. 2 tärkeintä näistä on ehkä tämä transferiinireseptori ja sitten ferrit, mutta mä myös tein casein siitä, että miksi tämä saturaatio kannattaisi ottaa aika usein. Mutta aloitetaan tästä transferiinireseptorista, eli TFRstä. Tämä siis kuvastaa transferiinin vastaanottajamolekyylin, eli reseptorien määrää, mutta se kuvastaa sitä epäsuorasti. Eli siis meillä nyt on täällä jokin solu. Sanotaan, että se nyt on punasoluesiaste, koska suurin osa näistä transferiinireseptoreista on punasoluesiasteessa. Sitten meillä on tässä jokin verisuoni ja siellä on sitten rautaa kiinni transferiinissa. Täällä meillä on punasolun esiasteen pinnalla transferiinireseptori, joka pystyy sitomaan tämän transferiinirautakompleksin ja sitä kautta ottamaan sen tänne punasoluesiasteisen sisälle. Täällä sitten tämä rauta irtoaa transferiinista ja osallistuu hemoglobiinin tuotantoon.
transferiini itsessään sitten pääsee takaisin verenkiertoon sitomaan lisää rautaa. Nyt kun tämä punasolu saa tätä rautaa, niin se pystyy myös kypsymään. Ja sitten kun se on kypsynyt tarpeeksi, niin se päättää, että se ei enää tarvitsekaan rautaa kovin paljon, jolloin se sitten hajottaa tämän transferiinin reseptorisen pinnalle ja siitä irtoaa sitten semmoinen mitattava osa verenkiertoon, ja se on juuri tämä STFR, joka mitataan. Eli transferiinin reseptori mittaus ei suoraan mittaa näitä solupinnan reseptoreita, vaan se mittaa niistä irronneita osia verenkierrossa. Tämä reseptoriosan määrä veressä sekä sitten itse reseptorien määrä punasoluesiasteiden pinnalla, niin on kuitenkin yhteydessä toisiinsa, koska mitä enemmän meillä on näitä transferiinin reseptoreita solujen pinnalla, sitä enemmän meillä on sen osia sitten verenkierrossa. Ja millaisessa tilanteessa meillä sitten olisi enemmän näitä reseptoreita punasolujen tai punasoluesiasteiden pinnalla, niin olisi juuri raudan puutteessa, koska nämä esiastesolut yrittää kaapia kaiken mahdollisen raudan täältä verestä, ja se kaapiminen tapahtuu just näiden reseptorien kautta, jolloin se yrittää tuottaa niitä enemmän siihen pinnalle käsiksi. Tämä transferin reseptorimittaus on tosi hyvä raudan puutteen mittaamisessa sen takia, että sen määrät ei muutu akuutin vaiheiden reaktioiden seurauksena. Eli tulehduksessa transferin reseptorin määrät ei muutu merkittävästi. Verraten sitten ferritiiniin, joka on tämä elimistön rautavarastojen mittari. Ferritiini on siis semmoinen proteiinikompleksi, joka pystyy sitomaan todella monta rautaionia, tuhansia niitä. Tämä ferritiinimittaus mittaa taas sitten itse sitä ferritiiniproteiinia, ja koska ferritiini on akuutin vaiheen proteiini, eli se tarkoittaa siis sitä, että tulehduksessa maksa tuottaa sitä enemmän, niin tulehdus häiritsee ferritiinimittausta. Tämän takia, jos meillä on jokin tulehdustila käynnissä, niin matala ferritiinipitoisuus ei poissulje raudan puutetta. Matala ferritiinipitoisuus kuitenkin aina tarkoittaa raudan puutetta, koska ei ole mitään muuta prosessia, joka madaltaisi ferritiiniä kuin just raudan puute. Jos ei ole mitään tulehduksellista tilaa tai kroonista sairautta käynnissä, niin ajatellaan, että semmoinen raudan puutteen raja-arvo olisi noin 30 ferritiinisuhteen. Näillä kahdella arvolla pääsee tosi pitkälle. Nämä on ne kaksi tärkeintä mittausta, jotka suositellaankin suurimmassa osassa vaikka terveyssportin diagnostista algoritmia ja tämmöistä. Ja ohjekirjassa ei edes määritellä indikaatiota raudan puutteen diagnosoimiseen transferiinisaturaatiolle. Sitä kuitenkin käytetään tosi paljon ja sille on myös paikkansa, mutta se keskustelu saattaa mennä vähän liian syväksi tämän videon kannalta. Kannattaa vaan muistaa se, että raudan puutteen diagnosoimisessa ehkä kannattaa vaan ottaa suoraan kaikki kolme arvoa, eli tämä transferireseptori, ferritiini ja transferiinisaturaatio. Jos kuitenkin haluaa tietää, mitä tämä transferiinisaturaatio on, niin se kuvastaa sitä, että kuinka suuri osa mitatusta transferiinista kuljettaa rautaa. Normaalisti tämä on noin 1/3 transferiinista on sitoutunut rautaan. Semmoinen ehkä laajempi skaala tälle olisi noin 15-45%. Raudan puutteessa transferiinisaturaatio siis laskee, eli se on tämä normaalia matalampi. Transferiinin reseptorien määrä on koholla, koska me oltaan kaapiassa kaikki rauta sinne punasoluesiasteisiin, mutta se transferiini, joka on veressä, joka sitoo sitä rautaa ja kuljettaa sitä ympäriinsä, niin meillä vaan ei ole tarpeeksi rautaa kyllästämään sitä kaikkia transferiinia veressä, jonka takia sitten transferiinin saturaatio laskee. Eli jos meillä nyt olisi vaikka tässä transferiini, näitä olisi vaikka 6 näitä transferiineja tässä, ja tyypillisestihän näistä 2 sitoisi rautaa. Ja sitten kun meillä on raudan puutetta, niin sitä rautaa vaan ei ole tarpeeksi sille, että tämä toinen näistä sitoisi rautaa, niin nyt tämä normaali 1/3 saturaatio laskee, eli siihen se olisi 1/6. Tälleen tämä transferiinisaturaatio laskee. Tulehdus vaikuttaa tähän transferiinisaturaatioarvoon hieman. Se vaikuttaa siis tosi paljon ferritiiniarvoon, jonka takia ferritiini ei ole todellakaan luotettava tulehdustiloissa.
Se tulehdus taas ei vaikuta merkittävästi transferin reseptorimäärään, jonka takia se on tosi hyvä raudan puutteen diagnosoimisessa tulehdustilanteessa. Ja tämä transferin saturaatio on sitten vähän niiden välissä, että se vaikuttuu hieman tulehduksesta, mutta ei kovinkaan paljon. Tulehdus siis häiritsee raudan imeytymistä ja pääsyä verenkiertoon, joten kuten käsiteltiin tuossa aikaisemmin, ja tämä sitten vähän lasteista transferin saturaatiota. Mutta transferiini on myös, kannattaa muistaa se, että transferiini on negatiivinen akuutin vaiheen proteiini. Se tarkoittaa siis sitä, sen tuotanto vähenee tulehdustiloissa. Ferritiini oli taas sitten positiivinen akuutin vaiheen proteiini, eli sen tuotanto lisääntyi tulehdustiloissa. Nyt kun rautamäärät laskee ja transferiinimäärät laskee, ne molemmat laskee, niin tämä saturaatiomuutos ei ole sitten niin massiivinen. Mutta semmoinen bottom line nyt näistä laboratoriokokeista on se, että kaksi tärkeintä on tämä transferiinireseptori ja sitten ferritiini. Tämä transferiinisaturaatio myös otetaan tosi usein, tosi monet lääkärit ottaa sen, jotkut taas ei ota. Se vähän vaihtelee, että miten on tottunut käyttää sitä. Sille ei ole suoraa indikaatiota siinä indikaatiokohdassa ohjekirjassa, mutta sitä käytetään aika usein jossain algoritmeissakin on silleen sivumainintana se, että transferin saturaatio kannattaa ottaa. Se virallinen indikaatio tälle on juuri hemokromatoosi-epäilyt ja seuranta, mutta varsinkin jos on HFrEF-potilas tai sitten, se nyt on täällä mun päänpiilossa, mutta CKD-potilas, niin kannattaa ottaa tämä transferin saturaatio. HFrEF tarkoittaa siis sydämen systolista vajaatoimintaa, eli ejektiofraktio on madaltunut, ja CKD tarkoittaa sitten kroonista munuaisten vajaatoimintaa. Tämmöisillä potilailla on todettu, että on hyötyä siitä, että tietyissä tilanteissa annetaan IV-rautaa, ja se sitten parantaa niiden elämänlaatua. Näissä guidelineissa, mitkä määrittää se, että milloin annetaan IV-rautaa, niin niissä käytetään aika usein tätä transferin saturaatiota ohjeistamaan sitä hoitoa. Tämän takia näillä HFrEF-potilailla ja CKD-potilailla kannattaa ottaa transferin saturaatio. Erityisesti aina näillä potilailla. Monet lääkärit ottaa kaikille tämän transferin saturaatiokin. Sitten tämmöinen mielenkiintoinen laboralöydös on reaktiivinen trombositoosi. Tämä on siis yleistä raudan puutteelle, jonka takia otetaan sen tähän keskustelun mukaan. Reaktiivinen trombositoosi tarkoittaa sitä, että meillä on kohonnut verihiutaleiden määrä reaktiivisena jollekin, ja tämä on aika yleistä raudan puutteelle. Tämä johtuu siis siitä, että kun meillä on anemiaa, niin EPOn tuotanto, eli erytropoietiinin tuotanto, lisääntyy munuaisissa sen tarkoituksena, että tehostettaisiin punasolujen tuotantoa. Erytropoietiini on siis punasolujen tuotantoa stimuloiva hormoni. Erytropoiesi on kuitenkin vähäistä tämän raudan puutteen takia, jonka takia tämä EPOn stimuloima vaikutus menee ehkä enemmän trombopoiesiin, eli verihiutaleiden tuotantoon, koska se pystyy stimuloimaan sitäkin. Nämä verihiutaleet ei tarvitse samalla tavalla rautaa kuin punasolut, jonka takia sitten niiden tuotanto on paljon helpompaa. Tämä sitten johtaa siihen, että meillä on paljon verihiutaleita, eli trombositoosia. Mahdollisesti toinen mekanismi on sellainen, että raudalla on trombopoietiinin tuotantoa inhiboiva vaikutus, eli trombopoietiini on tämä pääsääntöinen verihiutaleiden tuotantoa stimuloiva hormoni. Rauta saattaa inhiboida sen tuotantoa. Sitten kun meillä on raudan puutetta, niin maksa tuottaa enemmän trombopoietiinia, se johtaa sitten lisääntyneeseen trombopoiesiin. Meillä on paljon verihiutaleita. Kannattaa muistaa reaktiivinen trombositoosi raudan puutteen yhteydessä. Kuitenkin anemiasta riippumatta raudan puute pystyy aiheuttamaan erilaisia oireita. Näistä esimerkkejä on nämä 4 tässä, on myös enemmänkin, mutta olen nyt kerännyt tähän 4. Yksi on tämä hauraat kynnet ja koilonygia, eli lusikkakynsi. Tässä on tämmöinen lapiomainen, lusikkamainen kynsi. Tämän mekanismi on vähän epäselvä, mutta ajatellaan, että tämä raudan puute häiritsee verenkiertoa tänne alueelle. Se johtaa tämän kynnen epiteelin dysfunktioon. Samoin raudan puute myös vähentää tämän epiteelin ylläpitoon tarvittavia entsyymejä, koska rautaa tarvitaan tiettyihin entsyymeihin,
ja se johtaa sitten tämän kynnen muodostumisen dysfunktioon ja tämmöiseen lusikkakynsiformaatioon. Sitten voi olla myös tämmöisiä pikaoireita, eli haluaa syödä ravinnottomia aineita, esimerkiksi vaikka jäätä, savea tai betonia. Tämäkin on vähän epäselvää, miksi tämmöistä tapahtuu vaikeassa raudan puutteessa, mutta Mainitti tykkää ajatella, että raudan puutteessa ihminen yrittää vaan etsiä rautaa mistä tahansa. Ja yksi paikka, mistä ihmismieli ajattelisi, että saa rautaa, niin on just maasta, kun siellä voi olla rautaa. Sen takia se yrittää sitten syödä betonia tai savea. Sitten voi olla suupielten haavaumia, eli angulaarista deiliittiä, ja sitten kielen atrofista tulehdusta, eli glossiittia, tai johtaisi tämmöiseen sileään kieleen. Tämänkin mekanismi on hieman epäselvä, mutta ajatellaan, että tämä vähentynyt hapensaanti ja verenkierto tänne suupielen ja kielen alueelle johtaisi sitten atrofiaan ja tulehdukseen. Voi myös muistaa semmoisen, että tätä hemiä, jota rauta tuottaa, niin tarvitaan myös myoglobiiniin. Hemiä on siis myös myoglobiinissa ja myoglobiini on osa lihasta ja kieli on lihas. Niin silloin kun meillä on vähän hemiä, niin myoglobiinin tuotanto vähenee tai johtaa sitten tämän kielilihaksen atrofiaan ja tulehdukseen. Tulee tämmöinen sileä atrofinen kieli. Sitten vielä yksi tämmöinen neurologinen oireyhtymä on levottomat jalat oireyhtymä. Tämänkin mekanismi on vähän epäselvä, mistä tapahtuu. Levottomat jalat oireyhtymä siis tarkoittaa sitä, että on tämmöistä jatkuvaa sisäistä kutinan ja epämukavuuden ja jomotuksen tunnetta jaloissa. Se sitten vähän helpottaa liikuttamalla, jonka takia tätä kutsutaan levottomat jalat oireyhtymäksi, koska potilaat yleensä haluaa liikuttaa jalkojansa. Esimerkiksi vaikka kävely usein helpottaa levottomat jalat oireyhtymän tunteisiin. Tämä häiritsee aika usein just nukkumaan menoa, jonka takia sitten tämä liikkuminen myös ei oikein sovi tähän, koska kun yritetään nukkua, niin ei haluta liikkua. Raudan puute ei ole siis ainoa levottomat jalat oireyhtymän aiheuttaja. Se voi olla idiopaattista, voi olla monta syytä tälle, mutta semmoinen yksi mekanismi, miten ajatellaan, että raudan puute aiheuttaisi levottomat jalat oireyhtymää, on sen kautta, että raudan puute vähentää dopamiinin tuotantoa aivoissa ja sitä kautta sitten häiritsee näitä hermoratoja ja aiheuttaa levottomat jalat oireyhtymää. Nopeasti vielä raudan puutteen hoito. Hoito toteutetaan rautalääkityksellä, eli korvataan rautaa elimistössä antamalla potilaalle rautaa. Tämä yleensä korjaa anemian muutamassa kuukaudessa. Ensisijaisesti annetaan oraalisesti, eli suun kautta rautaa. Sitten tietyillä potilailla voidaan antaa ihan suonen sisäisesti, eli IV-lääkityksellä. Esimerkiksi vaikka jos potilas ei siedä oraalista hoitoa, tai voi aiheuttaa aika usein vatsavaivoja, sen takia aika monet potilaat tarvitsee IV-lääkitystä. Voi olla myös imeytymishäiriöiden, jonka takia on ihan turha antaa suun kautta, sehän ei imeytyisi siellä. Sitten voi olla vaikka munuaispotilailla ja HFrEF-potilailla, joista juuri puhuin tuossa transferiinisaturaation yhteydessä. Näillä potilailla ei ole todettu hyötyä siitä, että annettaisiin PO-rautaa, eli suun kautta rautaa. Näille tarvitsee antaa IV-lääkitystä, jos halutaan käyttää rautaa siihen, että parannetaan niiden elämänlaatua. Sitten voidaan mennä tulehdusanemiaan, aka kroonisen taudin anemiaan. Tätä jo vähän sivuttiin tuossa aikaisemmin. Eli yleensä tätä tulehdusanemiaa kutsutaan kroonisen taudin anemiaksi, koska se on yhteydessä kroonisiin tulehdustiloihin. Krooniset infektiot kuuluu tähän, tulehdussairaudet kuuluu tähän, syöpätaudit kuuluu tähän. Kuuluu myös sellaiset krooniset sairaudet, joita ei heti mieltäisi kroonisiksi tulehdustiloiksi, esimerkiksi vaikka sydämen vajaatoiminta ja munuaisten vajaatoiminta. Tämän takia puhuinkin niistä jo aikaisemmin tuossa transferiinisaturaation kohdassa. Käydään sitä taas hieman läpi tässä. Tämä tulehdusanemia on yleisin anemiatyyppi sairaalapotilailla. Ylipäätänsä se yleisin tyyppi oli se raudanpuuteanemia. Tämä on sitten ylipäätänsä toiseksi yleisin anemia, mutta sitten jos sä olet sairaalapotilas, niin tämä tulehdusanemia nousee ykköseksi. Mitä sitten on idea tässä tulehdusanemiassa, niin tämä periaatteessa käytiin läpi tuossa raudanpuuteanemian yhteydessä, mutta tämä pääasiassa liittyy hepsidiiniin. Hepsidiinihän oli positiivinen akuutin vaiheen proteiini, eli sen tuotanto lisääntyi tulehduksessa. Hepsidiini sitten esti ferroporttiinia sekä suolistossa että muissa soluissa, esimerkiksi vaikka makrofageissa.
Makrofagithan oli tärkeitä siinä, että ne pilkko vanhoja punasoluja, hajotti ne ja kierrätti niiden raudan. Nyt jos meillä on suolistossa ferroportiiniestettä, niin me saadaan imettyä rautaa suolistosta, se vähentää rautavarastoja. Se olisi sitten niin absoluuttista raudan puutetta, joka voi myös kehittyä sitten lopulta tässä tulehdusanemiassa. Kuitenkin se pääasia tässä tulehdusanemiassa on niin kutsuttu funktionaalinen raudan puute, eli just tämä, että rauta ei pääse ulos kehon rautavarastoista. Kuvitellaan nyt vaikka tämä makrofagi tänne pernaan, se on kerännyt itselleen sisälle rautaa, ja se haluaisi nyt päästää sitä takaisin verenkiertoon ja sitä kautta sitten luuytimeen, jossa se voisi osallistua punasolujen tuotantoon. Hepsidiini lisääntyy tulehduksessa ja se estää ferroporttiinia. Rauta ei pääse ulos täältä makrofagista, se kiertyy sinne, mutta kehon rautavarastot itsessä on ihan ok, rautaa vaan ei pystytä käyttämään, sen takia tämä kutsutaan funktionaaliseksi raudan puutteeksi. Toinen mekanismi, miten tämä tulehdus aiheuttaa anemiaa, on sitä kautta, että kaikki sytokiinit, jotka aiheuttaa tulehdusta, niin ne myös vähentää sitten erytropoietiinin eli EPOn tuotantoa munuaisissa, ja EPOhan oli se tärkein hormoni, joka stimuloi erytropoieesia. Tulehdusanemian morfologiasta sitten sen verran, että se on tietysti tällä videolla, mikä käsittelee mikrosyyttisiä anemioita, niin se voi kehittyä mikrosyytääriseksi. Kuitenkin siinä alkuvaiheessa, samanlain kuin raudanpuuteanemiassa, niin tämä on normosytääristä. Tämä myös pysyy tosi pitkään normosyytäärisenä, koska ei ole absoluuttista raudanpuutetta, meillä on vain funktionaalista raudanpuutetta, niin tämä tulehdusanemia on yleensä normosytääristä. Tämä on siis yleisin normosytäärinen anemia. Yleisin mikrosytäärinen anemia, sitten raudanpuuteanemia. Sitten jos tämä kestää tosi pitkään, tämä tulehdustila, niin sitten tästä voi kehittyä mikrosytäärinen ja hypokrominen anemia. Samanlainen kuva siitä sitten löytyisi, jos katsoisi mikroskoopin alle, siellä olisi niitä kalpeita punasoluja ja pieniä punasoluja. Se on mikrosytäärinen hypokrominen anemia. Sitten seuraavaksi tästä diagnostiikasta, niin pääasiassa tämä on poissulkudiagnoosi, eli poissuljetaan kaikki muut anemian syyt ja sitten meille jää tulehdusanemia selittäväksi tekijäksi. Sellaiset asiat, mitkä viittaisi tähän tulehdusanemian labroissa, niin olisi korkea ferritiini. Ferritiinihän oli positiivinen akuutivaiheen proteiini, eli tulehduksessa sen tuotanto lisääntyy. Se nähdään sitten veressä lisääntyneenä ferritiiniarvona. Tämä ei siis suoraan tarkoita sitä, että meidän rautavarastot olisi massiivisesti suuremmat tulehduksessa. Se vaan tarkoittaa sitä, että tämä ferritiiniproteiinin määrä veressä kasvaa tämän tulehduksen takia. Ferritiinihän on siis se proteiini, joka sitoo mahdollisesti jopa tuhansia rautaioneja. Sitten meidän transferiinireseptori on normaali. Tämä oli se yksi raudan puutteen labroista, joka kannatti ottaa. Tulehdus ei vaikuttanut tähän kovinkaan paljon, jonka takia se on normaali tässä tulehdusanemiassa. Sitten rautakyllästeisyys, jonka mainitsin äsken, niin tämä tulehdusanemia, kroonisen taudin anemia, funktionaalinen raudanpuute, niin se on just se pääsyy ottaa transferiinisaturaatio. Eli jos on joku tämmöinen tila, joka häiritsee raudan päästöä varastoista verenkiertoista kautta punasolutuotantoon, niin se oli funktionaalista raudan puutetta. Niin tämä ferritiini ei ole kovin hyvä mittari siihen, koska se voi olla normaali tai jopa koholla funktionaalisessa raudan puutteessa. Transferiinireseptori voi olla normaali. Sekin ei vielä paljastaisi tätä funktionaalista raudan puutetta, mutta tämä rautakyllästeisyys on se mittari, joka paljastaa funktionaalisen raudan puutteen. Eli kun meillä nyt on tätä transferiinia täällä veressä, sehän saturoituisi aina raudalla, joka tulisi täältä soluista ferroportiinin kautta, mutta ferroportiinia nyt estetään, niin se ei pääse tänne transferiiniin saturoimaan sitä. Tämä sitten laskee rautakyllästeisyyttä. Tulehduksessa näitä transferiiniproteiineja myös tuotetaan hieman vähän tai vähän vähemmän, koska transferiini on negatiivinen akuutivaiheen proteiini, eli sen määrät vähenee tulehduksessa, jonka takia sitten tämä kyllästeisyys ei laske ehkä niin matalaksi kuin voisi olettaa pelkästään tämän ferroporttiinin takia. Sen takia tämä rautakyllästeisyys on kroonisen taudin anemiassa yleensä matala tai normaalin alarajoilla. Tämä ferroporttiinia estävä hepsidiini voidaan myös ihan suoraan mitata. Se olisi silloin koholla, mutta yleensä tätä hepsidiiniä
ei mitata. Periaatteessa se aika usein mainitaan jossain opetusmateriaaleissa, mutta käytännössä hepsidiiniä ei yleensä mitata. Tulehduksen merkkinä tietysti voisi olla serppi ja laskukoholla. Ja sitten yksi hyvä piirre, joka kannattaa ymmärtää tästä tulehdusanemiasta, on se, että ei todeta retikulosytoosia, kuten monissa muissa normosyytärisissä anemioissa, kuten vaikka hemolyysissä. Retikulosyytit on siis niitä punasolujen epäkypsiä muotoja, ja silloin kun meillä on vaikka jokin punasoluja tuhoava prosessi, vaikka hemolyysi, tai sitten menetetään paljon punasoluja verenvuodon kautta, niin sehän reaktiokeholla siihen on, että aletaan tuottaa tosi paljon punasoluja. Silloin tuotetaan myös paljon näitä esiasteita, koska esiasteiden kautta muodostuu kypsät punasolut, niin silloin tavataan retikulosytoosia, eli suurta määrää näitä punasoluesiasteita veressä. Tässä tulehdusanemiassa kuitenkin näiden punasolujen tuotanto on heikkoa just tämän funktionaalisen raudan puutteen takia, jonka takia ei todeta retikulosytoosia. Tämä on hyvä piirre ymmärtää tulehdusanemiasta. Tässä on sitten vielä muistutuksena näitä, että miten voisi erottaa tämän raudan puutteesta. Niin raudan puuteanemiassahan tämä transferin saturaatio oli koholla ja ferritiini matala. Täällä meillä on koholla oleva ferritiini ja normaali transferiinireseptori täällä tulehdusanemiassa. Jos havaitset PVK:ssa mikrosytärisen anemian, eli MCV on alle 80, HP on matala, se on mikrosytärinen anemia, et löydä mitään pitkäaikaissairautta, nämä tulehdusarvot eli serppi ja lasko on aika normaalit, ei ole suurentuneet, niin silloin on hyvin todennäköistä, että on raudan puutetta. Kuitenkin kannattaa katsoa ne rauta-arvot, mutta siinä kohtaa pystyy jo hyvin vahvasti epäilemään sitä raudan puutetta. On myös kombinoitu häiriö, eli voi olla ihan absoluuttista raudan puutetta, vaikka jostain imeytymishäiriöstä johtuen, voi olla gay-vuodosta johtuen, voi olla vaikka kuukautisvuodosta johtuen ihan absoluuttista raudan puutetta, mutta sen päälle voi olla vielä krooninen sairaus, eli tämmöinen tulehdusanemia, niin nämä molemmat voi ihan ilmetä yhdessä. Tällöin todettaisiin yleensä, että transferin reseptori olisi koholla, viitaten just siihen absoluuttisen raudan puutteeseen, mutta sitten ferritiini olisi tyypillisesti viitealueella. Se viittaisi taas siihen sitten, että ne rautavarastot on oikeasti ihan matalat, mutta tämä tulehdus nostaa ferritiinin tuotantoa sitten sinne viitealueelle. Usein siis tämä ferritiini on viitealueella kroonisissa sairauksissa, kuten vaikka sydämen vajaatoiminnassa ja munuaisten vajaatoiminnassa, mutta meillä on kuitenkin tätä funktionaalista raudan puutetta johtuen just tästä kroonisesta sairaudesta. Ja tässä sitten tämä transferiinisaturaatio auttaa siinä diagnostiikassa ja hoitolinjan päättelyssä. Tein tästä vielä omankin videon tästä sydämen vajaatoiminnasta ja transferiinisaturaatiosta ja IV-raudan käytöstä sydämen vajaatoiminnassa, joten sieltä voi sitten katsoa, jos kiinnostaa tämä aihe vielä enemmän. Hoito tulehdusanemiassa on simppeli. Ensisijaisesti taustasyyn hoito on parasta anemiahoitoa tämän kanssa. Mutta mennään eteenpäin sitten semmoiseen aiheeseen, joka on hyvin tärkeä maailmanlaajuisella skaalalla, eli puhutaan talassemioista. Suomessa näitä talassemiapotilaita ei ole ehkä vielä niin paljon, mutta jos ei nyt rajoja laiteta kiinni, niin tulevaisuudessa näitä talassemiapotilaita tullaan tapaamaan enemmän ja enemmän Suomenkin mailla, jonka takia kannattaa ottaa ne ainakin jollain tasolla haltuun. Talassemiat on siis perinnöllisiä hemoglobinopatioita. Hemoglobinopatiat jaetaan siis kahteen ryhmään. Meillä voi olla hemoglobinopatioita, joissa tuotetaan väärärakenteista hemoglobiinia. Tämmöisestä esimerkki olisi vaikka sirppisoluanemia, joka käsitellään sitten myöhemmällä videolla. Toinen ryhmä hemoglobinopatioista on just nämä talassemiat. Ja talassemioissa meillä on häiriintynyttä tuotantoa globiiniketjujen suhteen, eli tuotetaan vähäistä määrää globiinia. Joko tuotetaan vähän alfa-globiinia tai sitten vähän beta-globiinia. Jos me tuotetaan vähän alfa-globiinia, sitten kutsutaan alfa-talassemiaksi. Jos tuotetaan vähän beta-globiinia, niin sitten kutsutaan beta-talassemiaksi. Tätä globiiniahan siis tarvittiin hemoglobiinin tuotantoon, joten jos meillä on vähäistä globiinin tuotantoa, niin meillä on myös vähäistä hemoglobiinin tuotantoa, ja tämä johti sitten mikrosytääriseen anemiaan sen aikaisemman skeeman mukaan. Yleisimpiä näitä talassemiat on Välimeren alueella ja Afrikassa sekä sitten
Intiassa. Ja miksi se on jakautunut näille alueille, niin uskotaan, että näillä talassemioilla on suojaava vaikutus malariaa vastaan, jonka takia nämä on sitten evoluution myötä yleistynyt tämmöisillä malaria-alueilla. Ennen kuin käsitellään itse alfa-talassemiat ja beta-talassemiat itsessään, niin käsitellään pari periaatetta eri hemoglobiinityypeistä. Eli kun puhutaan hemoglobiinista, niin yleensä puhutaan siis tästä aikuisten yleisimmästä hemoglobiinista, eli HbA:sta tai HbA1, mutta pitää ymmärtää se, että ei ole pelkästään yhtä hemoglobiinityyppiä, on siis erilaisia hemoglobiineja. Ihan tyypillisestikin aikuisilla tavataan HbA2, ja sitten sikiöillä niin se yleisin hemoglobiini on taas sitten HbF. Hemoglobiini, sehän oli siis tetrameeri, eli siinä on siis 4 globiiniketjua, piirretään nämä rumat globiiniketjut, ja niiden keskellä oli aina hemiryhmä, ja hemiryhmä koostui sitten aina raudasta ja protoporfyriinistä. Nyt näitä globiiniketjuja kun tarkastellaan, niin se rakennelma, että mitä globiiniketjuja tässä hemoglobiinissa on, niin määrittää sen, että mikä hemoglobiinityyppi meillä nyt on. Tässä yleisimmässä hemoglobiinissa aikuisella, eli HbA1, niin tässä on 2 alfaketjua, vaikka nämä täällä ylhäällä, ja sitten meillä on 2 beta-ketjua, vaikka nämä täällä alhaalla. HbA2, jota myös tavataan aikuisen veressä, mutta vaan vähemmässä määrin kuin HbA1. HbA2 on noin 2-3% aikuisen hemoglobiinista, niin tämä koostuu sitten 2 alfa-globiinista, mutta sitten se koostuu niiden lisäksi 2 delta-globiinista. HbF, eli normaali sikiön hemoglobiini. HbF löytyy myös aikuisten verestä, mutta noin alle 1% aikuisen verestä on HbF. Niin tämä koostuu sitten 2 alfa-globiinista, kuten nämä muutkin tyypit, mutta sitten sen lisäksi on 2 gamma-ketjua. Kannattaa tietää se, että alfa-globiini se osallistuu näihin kaikkiin hemoglobiinityyppeihin. Sitten talassemioiden punasolun morfologiasta sen verran, että no se on tällä videolla, niin se on mikrosytääristä, ja se on tietysti sitten vielä hypokromista, koska meillä on heikkoa hemoglobiinin tuotantoa pääasiassa nyt tämän yleisimmän hemoglobiinin eli HbA:n muodostuminen on heikkoa, riippumatta siitä, että onko meillä nyt alfa-talassemia tai beta-talassemia, koska tämähän koostuu siis alfa-ketjuista ja beta-ketjuista. Jos meillä on kummankaan häiriöllistä tuotantoa, niin tämä yleisin hemoglobiinityyppi vähenee. Hemoglobiini on se, joka aiheuttaa sen punaisen värin näihin punasoluihin. Jos sen hemoglobiinin määrä on vähäistä, niin sitten meillä on hypokromista mikroskoopin alla. Semmoinen knoppi näistä talassemioista voisi olla semmoinen, että MCV voi olla tosi matala, vaikka HB olisi ihan ok lievissä talassemian muodoissa. Eli semmoinen tosi mikrosytäärinen anemia on tyypillistä talassemioille. Kuitenkin kannattaa se ehkä ottaa huomioon, että punasolujen määrä voi olla aika usein koholla talassemioissa. Jos mietit, että miksi punasolujen määrä on koholla just talassemioissa, kun se on yleensä matala raudanpuuteanemiassa, niin se on todella hyvä kysymys. Ja mä ainakin ajattelen sen silleen, että raudanpuuteanemiassa niin se ensimmäinen vaihe, mitä tapahtuu, on se, että ferritiinin varastot laskee. Ferritiinin varastothan siis, eli ferritiinin määrähän laskee jo paljon ennen anemian muodostumista. Sitten toinen vaihe on se, että transferiinisaturaatio laskee, kun ollaan kulutettu jo niin paljon näitä varastoja, että tätä saturaatiota ei pystytä ylläpitämään. Sitten kolmas vaihe on se, että kun meillä nyt on niin lopussa nämä rautavarastot, että ei enää pystytä tuottaa normaalisti punasoluja, niin luultavasti pitää tehdä päätös. Tuotetaanko normaali määrä punasoluja, mutta tuotetaan vain pienempiä punasoluja. Toinen vaihtoehto on se, että tuotetaan normaaleja punasoluja, mutta pienempi määrä punasoluja. Se ensimmäinen päätös, minkä luuydin tekee, on se, että se tuottaa normaaleja punasoluja, eli normaalin kokoisia punasoluja, mutta vaan vähäisempiä määriä niitä. Silloinhan raudan puutteen alkuvaihe on normosytäärinen. Sitten, kun tämä raudan puute etenee niin pitkälle, että enää ei pystytä tuottamaan normaalejakaan punasoluja, niin silloin tästä tulee mikrosytääristä anemiaa.
Tässä talassemiassa meillä taas ei ole siis raudan puutetta. Meillä siis ei ole suoraan mistään resurssista puutetta, eli meillä on tarpeeksi proteiineja tuottaa globiineja, meillä on tarpeeksi rautaa tuottaa hemiä, mutta näitä globiiniketjuja ei vain jostain syystä pystytä tuottaa normaalia määriä. Eli luudin ei pysty edes tuottamaan normaaleja punasoluja. Niin silloin se hyppää suoraan tänne mikrosytääriseen vaiheeseen, jossa nämä esiastesolut jakautuu yhden ekstra kerran, että ne pystyy ylläpitämään sitä normaalia hemoglobiinikonsentraatiota. En nyt tiedä, onko tämä kaikkein selkein skeema, mutta mä ajattelen vaan silleen, että meillä nyt ei ole suoraa puutetta mistään resurssista. Me vaan ei pystytä tuottamaan normaaleja punasoluja, niin me suoraan hypätään mikrosytääriseen vaiheeseen. Hypätään sitten itse talassemioihin siinä suhteen, että käsitellään ne omissa ryhmissään, eli alfa-talassemiossa ja beta-talassemiossa. Aloitetaan alfa-talassemiosta. Alfa-talassemiossa se vika on se, että meillä on geenideleetio tai geenideleetioita alfa-globiinigeeneissä. Normaalistihan ihmisillä on 2 alfa-globiinialleelia kummassakin kromosomissa 16. Eli meillä on siis täällä kromosomin 16 molemmat ketjut. Täällä on sitten niissä molemmissa 2 alfa-globiinialleelia. Meillä on siis yhteensä 4 alfa-globiinialleelia. Jos meillä on 1 deleetio, niin tämä on oireeton tämä tila. Jos meillä on 2, niin sitten on lievä anemia. Jos meillä on 3 deleetiota, niin se on sitten vakava anemia. Ja 4 deleetiota, niin se on letaalimuoto. Voi ajatella silleen, että tässä 1 deleetion muodossa niin nämä 3 jäljellä olevaa alleelia riittää siihen, että tuotetaan tarpeeksi alfa-globiinia. Sitä kautta sitten tuotetaan tarpeeksi HbA1 ja HbA2. Meillä on ihan normaali tilanne. Jos meillä on 2 deleetiota, niin toiminta on sen verran heikkoa, että tämä tila menee anemiaksi, mutta se on silti aika lievää, koska niitä 2 pystyy toimimaan aika hyvin. Tässä on sitten myös lievästi kohonnut punasolujen määrä. Semmoinen hyvä asia kannattaa tästä ehkä ymmärtää, että koska meillä nyt on nämä 2 kromosomia 16, jossa molemmissa voi olla deleetioita, vaan toisessa voi olla deleetioita, niin meillä voi olla joko cis-deleetiot tai sitten transdeleetiot. Transdeleetiot tarkoittaisi sitä, että meillä olisi 1 deleetio toisessa kromosomissa ja 1 toisessa. Cis-deleetio tarkoittaa sitten, että nämä molemmat deleetiot olisi samassa kromosomissa. Kumpi näistä on sitten pahempi, transdeleetio vai cis-deleetio? Niin sillä ei ole kovinkaan paljon väliä itse potilaalle, koska riippumatta siitä, että onko se deleetio nyt molemmissa kromosomeissa vai onko ne molemmat deleetiot yhdessä kromosomissa, niin samanlain hänelle jää 2 toiminnallista alleelia. Hänen jälkeläisilleen kuitenkin sillä on väliä, että onko transdeleetio vai cis-deleetio kyseessä. Jos on transdeleetio, niin hänen jälkeläisensä aina perii jommankumman näistä kromosomeista tietysti, ja silloin hän perii aina 1 deleetion. Jos on cis-deleetio tällä vanhemmalla, niin silloin hänen jälkeläisensä pystyy perimään tämän cis-deletoituneen kromosomin, jolloin hän saa suoraan 2 deleetiota. Jos saa vielä toiselta vanhemmaltaan deleetion tai 2 deleetiota, niin se on sitten jo todella huono tila, koska jos se saa tämmöisen toisenkin cis-deleetion vielä, niin sitten hänellä ei ole yhtään toiminnallista ja sen oli letaalimuoto. Ajatellaankin, että se syy, miksi Aasiassa on enemmän spontaaneja abortteja, on just sen takia, että Aasiassa on enemmän näitä cis-deleetioita. Mutta sitten 3 deleetion alfa-talassemia, niin tämä olisi tämmöinen vakavan anemian muoto. Kun meillä on 3 deleetiota ja vaan 1 toiminnallinen alfa-alleeli, niin se ei oikein pysty tuottaa tarpeeksi alfa-globiinia. Silloin kun HbA1, eli se yleisin hemoglobiini muodostuu, niin silloinhan aluksi muodostuu 2 alfa-ketjua ja 2 beta-ketjua. Nämä dimerisoituu ja nämä dimerisoituu, ja sitten ne menee yhteen ja muodostuu lopullinen hemoglobiinitetrameeri. Kun me tuotetaan tosi vähäisiä määriä tätä alfa-globiinia, niin muodostuu suhteellisesti ylimäärä taas tätä beta-globiinia, jolloin nämä beta-dimerit alkaa yhdistymään toisiinsa ja muodostuu
beta-tetrameerejä. Näitä beta-tetrameerejä kutsutaan hemoglobiini H:ksi, jonka takia yksi toinen nimi tälle 3 deleetion alfa-talassemialle on HBH-tauti. Nämä beta-tetrameerit ei oikein toimi normaalisi hemoglobiineina, ja nämä vaurioittaa punasoluja, joka vielä pahentaa tätä anemiaa. Sitten, jos meillä nyt on 4 deleetiota, eli sikiö on saanut 2 cis-deletoitunutta kromosomia vanhemmiltaan, niin tämä on letaalimuoto, koska kaikki hemoglobiini, mitä tämä sikiö tuottaa, on gammatietyjen tetramereja. Sikiön se yleisin hemoglobiinihan oli HbF, joka koostui 2 alfaketjusta ja 2 gammaketjusta. Nyt kun me ei tuoteta ollenkaan alfaglobiinia, niin me tuotetaan vaan gammaketjuja. Ja sitten nämä gammaketjut tetramerisoituu samalla kuin nämä beta-ketjut tuossa HBH-taudissa. Näitä gammaketjujen tetramereja kutsutaan Bartzin hemoglobiiniksi. Ja nämä ei oikeastaan toimi ollenkaan, jonka takia tämä sikiö kuolee. Se kuolee aika usein tämmöiseen sikiöpöhöön, eli hydrops fetalikseen. Sitten beta-talassemiat, niin kun alfa-talassemiat johtuu alleelideleetioista, niin beta-talassemiat johtuu pistemutaatioista. Normaalistihan meillä on kromosomissa 11, meillä on 2 kromosomia 11 tietysti, niin molemmissa niissä on 1 beta-globiini-alleeli. Eli meillä on yhteensä 2 beta-globiini-alleelia. Nyt näissä pistemutaatioissa, niin ne mutaatiot voi olla semmoisia, että tämä tuotanto vähenee lähes nollaan. Semmoista mutaatiota kutsutaan beta-nollaksi. Sitten semmoinen mutaatio, joka vaan vähentää sitä tuotantoa, mutta ei lopeta sitä melkein kokonaan, niin olisi beta-plussa. Sitten sen mukaan, että millaisia yhdistelmiä näistä mutaatioista meillä on, niin nämä beta-talassemiat on eri vaikeusasteella. Lievin muoto on beta-talassemia minor, jossa meillä on 1 normaali alleeli ja sitten 1 tämmöinen pistemutaatio, joka vaan hieman vähentää sitä tuotantoa. Tämmöinen olisi siis beta-plussa. Tämmöinen on yleensä aika oireeton, koska beta-ketjujen siten HbA1 tuotanto vähenee vain hieman. Tässä tavattaisiin sitten kohonnut punasolujen määrä. Jos katsottaisiin mikroskoopin alle, niin saatettaisiin nähdä tämmöisiä niin kutsuttuja maalitaulussoluja. Eli siis punasolussahan on normaalisti semmoinen pieni kalpea alue keskellä. Se johtuu siitä, että punasolu on niin tämmöisen kaksoiskiekon muotoinen ja se hemoglobiini on keskittynyt tänne reunoille. Ja sitten tämä alue tässä keskellä, joka on semmoinen litistynyt, niin siinä ei ole sitä hemoglobiinia kovinkaan paljon. Ja kun katsoo täältä ylhäältä, niin siinä on semmoinen pieni kalpea keskus. Nyt tässä beta-talassemia minorissa, kun tuotetaan vähemmän hemoglobiinia tämän beta-ketjujen vähäisen tuotannon takia, niin meillä on epäsuhta punasolukalvon ja sitten hemoglobiinin määrän perusteella. Eli tätä punasolukalvoa saattaa olla liikaa suhteessa tähän hemoglobiinin täällä sisällä. Silloin tähän keskelle saattaa muodostua semmoinen pikku pullistuma, kun siinä on sitä solukalvoa sen verran liikaa. Sitten kun katsoo täältä ylhäältä, niin siinä voi näkyä tämmöinen pikku piste, ja se olisi sitten tämmöinen targetoidi maalitaulussolu. Otan siitä kuva tässä. Täältä se suunnilleen näyttäisi. Eli tässä on tätä vaaleita alueita keskellä, ja sitten tässä on tämmöinen kalvon pullistuma, ja se muodostaa tuommoisen pisteen sen keskelle maalitaulussolu. Tässä on taas sitten normaali punasolu sen vierellä. Sitten beta-talassemien major, eli tämmöinen vaikeampi beta-talassemien muoto, niin se olisi sitten se toinen ääripää. Eli silloin molemmat näistä beta-globiini-alleeleista olisi mutatoitunut silleen, että ne ei tuota melkein ollenkaan beta-ketjuja. Alfa-ketjuja kuitenkin tuotetaan ihan normaalisti, niin silloin muodostuu ylimäärä niitä alfa-ketjuja, ja sitten kun ne alfa-ketjuthan on alun perin dimerisoitu alfa-kakkoseksi, ja kun ne yrittää etsiä näitä beta-ketjuja, mutta niitä ei ole, niin sinne lopulta päättää mennä yhteen ja muodostuu alfa-tetramereja, eli alfa-nelosia. Nämä alfa-neloset ei todellakaan toimi, ne aggregoituu sinne punasoluihin ja aiheuttaa punasolujen hajoamista. Pääasiassa tämä on siis extravaskularista hajoamista. Intravaskularinen hajoaminen tarkoittaa sitä, että nämä punasolut hajoaisi
ihan verenkierrossa, extravaskulaarin tai sitten verenkierron ulkopuolella. Yleensä ne hajoaa ihan suoraan muodostumisvaiheessa siellä luuytimessä. Mutta jos ne pääsis sinne verenkiertoon, niin sitten perna tunnistaisi nämä alfa-tetramerit ja hajottaisi sellaiset punasolut, joiden sisällä on tätä. Jos miettii, että milloin nämä oireet alkaa ilmenemään tässä beta-talassemien Mayerissa, niin se on vasta muutama kuukausi syntymän jälkeen. Vastasyntynyt on siis oireeton, ja se johtuu siitä, että tämä sikiön yleisin hemoglobiinityyppi, eli HbF, on protektiivinen muutama kuukausi syntymän jälkeen. HbF siis vaati 2 alfaketjua ja 2 gammaketjua, eli HbF:n muodostuminen ei tarvitse beta-ketjuja. Sitten kun ollaan synnytty, niin aletaan tuottaa tätä normaalia aikuisen hemoglobiinia, eli HbA1, ja siihen taas tarvitaan näitä beta-ketjuja. Beta-talassemien Mayerissa beta-ketjujen tuotanto ei onnistu, jonka takia sitten hemoglobiinitasot laskee tosi paljon, muodostuu näitä alfa-tetramereja ja nämä punasolut hajoaa ja no bueno tilanne. Tämä ei ole siis suoraan tappava tilanne, eli siis siinä kohtaa, kun keho alkaa aistimaan, että nyt ei tuolla tarpeeksi normaalia hemoglobiinia ja meillä on anemiaa, kudokset on hypoksiassa, niin aletaan tuottaa tosi paljon EPOa. EPO yrittää piiskata sitten luuydintä tuottamaan tosi paljon punasoluja, korjaamaan tätä anemiaa. Normaalistihan punasolutuotanto on keskittynyt aksiaalisen luuston luuytimiin, ja tässä kohtaa, kun keho haluaa tehostaa punasolujen tuotantoa hinnalla millä hyvänsä, niin se punasolutuotanto myös leviää muihin luihin, esimerkiksi vaikka maksillaan, eli tähän kasvojen alueelle, ja kun sekin pullistuu siinä, kun se yrittää tuottaa tosi paljon punasoluja, niin muodostuu tämmöiset tyypilliset maaoravamaiset kasvot. Tässä on esimerkki siitä, tässä on siis maksilla, EPO piiskaa sitä, tuota paljon punasoluja, niin sitten siinä muodostuu tämmöinen paksu ja alkaa näyttää vähän maaoravalta. Tämä punasolutuotanto myös leviää sitten luuytimen ulkopuolelle, eli tapahtuu tämmöistä ekstramedullaarista hematopoieesia, kun muutkin kudokset sitten yrittää osallistua tähän punasolujen tuotantoon. Tärkeimmät tässä on perna ja maksa, ja sitten tämä johtaa hepatospleenomegaliaan, eli maksan ja pernan suurentuneeseen kokoon. Semmoinen hyvä asia vielä näistä beta-talassemioista ja varsin tästä beta-talassemien Mayerista tietää on se, että täällä on korkea riski aplastiselle kriisille parvovirus B19-infektiossa. PVB19 on siis semmoinen virusinfektio, joka infektoi erytrosoottien esiasteita, aiheuttaa niiden apoptoosia ja samalla estää sitten punasolutuotantoa. Nyt kun meillä on tosi heikko punasolutuotanto jo valmiiksi, niin tämmöinen infektiohan sitten nopeasti johtaa todella vakavaan puutteeseen, ei tämmöiseen aplastiseen kriisiin. Ei nyt tarvitse tietää, mikä PVB19 oikeastaan on tällä kurssilla vielä, mutta se on semmoinen lasten tyypillinen virusinfektio, joka aiheuttaa semmoisen slap cheek postihottuman. Mutta sitten nopeasti diagnoosista ja hoidosta. Beta-talassemiat diagnosoidaan hemoglobiinifraktioilla, eli katsotaan, että millaisia hemoglobiineja veressä on. Ja tyypillistä tälle on se, että HbA2 fraktio nousee tosi paljon. Tyypillisestihän tätä oli semmoinen 2-3%, niin sitten tässä beta-talassemiassa se nousee sitä suuremmaksi. Se johtuu siitä, että HbA2, niin sehän vaatii sitä, että siinä on 2 alfa-ketjua ja 2 delta-ketjua. Eli ei tarvita beta-ketjuja. Silloin tämä nousee, tämä HbA2. Alfa-talassemioissa niin tämä hemoglobiinifraktio ei tuo suoraa diagnoosia, vaan varma diagnostiikka onnistuu ainoastaan sitten geenitutkimuksilla. Hoito perustuu pääosin seurantaan, jos on tämmöinen lievä talassemia, ja sitten tarvittaessa siirretään punasoluja. Punasolusiirrot sitten tietysti pitkällä aikavälillä altistaa hemokromatoosille, koska niissä on paljon rautaa. Hoito kuitenkin keskitetään hematologeille, eli talassemioiden hoito ei kuulu peruslääkärin osaamisalueeseen. Mutta sitten käsitellään vielä viimeisenä sideroblastinen anemia. Tämä on selkeästi vähiten tärkeä näissä kaikista mikrosytärisistä anemioista, jonka takia nyt otetaan tähän viimeisenä.
Sideroblastinen anemia, niin tässä on taas sitten ongelma protoporfyriinin synteesistä. Raudan puutteessa ja tulehdusanemiassa niissä oli enemmän sitten raudan ongelmia, tulehdusanemiassa oli funktionaalista raudan puutetta, talassemioissa oli globiinin ongelmioita, niin nyt otetaan vielä tämä viimeinen hemoglobiinin osa, eli protoporfyriini. Jos meillä on vähäinen protoporfyriinin tuotanto, meillä on vähäinen hemiin tuotanto, meillä on vähän hemoglobiinia, meillä on mikrosytääristä anemiaa. Jotta ymmärtäisi sideroblastisen anemian, niin pitää ymmärtää myös protoporfyriinin synteesi, joka tapahtuu useassa eri vaiheessa. Se alkaa täältä, että sukkinyyli-CoA ja glysiini yhdistyy ja aminolevuliinihapposyntaasin kautta muodostuu delta-aminolevuliinihappoa eli ALA. Aminolevuliinihapposyntaasi on lyhennettynä ALAS. Ensimmäinen ensyymireaktio tässä on siis ALAS-välitteistä. Sitten tämä ALA, niin se muuttuu sitten ALADin kautta, eli aminolevuliinihappo dehydrataasin kautta porfobilinogeeniksi, ja lopulta tämä sitten muutetaan protoporfyriiniksi usean eri välikohdan kautta. Tämä protoporfyriini sitten näissä punasolujen esiasteissa niin sijoittuu mitokondrioon, jossa se kiinnittyy rautaan ja muodostaa lopulta hemiä. Hemihän koostuu protoporfyriinistä ja raudasta. Miten protoporfyriini ja rauta yhdistyy, niin siinä auttaa sitten ferrokelataasi. Nyt jos meillä on jostain syystä heikkoa protoporfyriinin tuotantoa, niin rauta kyllä tulee tänne mitokondrioon etsimään protoporfyriinia, johon se voisi sitoutua, mutta se ei löydä sitä, joka lopulta johtaa siihen, että rautaa kertyy tänne punasolun esiasteen mitokondrioihin. Sitten nämä mitokondriot, nämä rautatäytteiset mitokondriot, muodostaa semmoisen renkaan, ja se voidaan sitten nähdä mikroskooppisesti. Tämmöistä rautatäytteisten mitokondrioiden rengasta ja sitä solua, missä se rengas on, niin kutsutaan rengassideroblastiksi. Tässä on kuva siitä. Tässä nähdään just tämä rengas, ja tämä on Berliinin sinivärjäyksellä katsottu, koska se paljastaa tämän raudan sinisenä. Mitä syitä sille on sitten, että tätä protoporfyriinia ei muodostu? Niin voi olla synnynnäinen syy tai sitten hankinnaisia syitä. Ja tämä synnynnäinen on tosi harvinainen ja yleensä se johtuu sitten ALAS-ensyymin puutteesta. Hankinnaisia syitä on tosi paljon. Esimerkiksi vaikka alkoholin käyttö on varmaan ehkä tärkein näistä. Tämän suhteen on hyvä muistaa se, että alkoholin käyttö ei aiheuta mikrosytääristä sideroblastista anemiaa. Se voi olla jopa makrosytääristä sideroblastista anemiaa. Nämä muut on sitten mikrosytäärisiä yleensä. Alkoholin käyttö siis häiritsee tätä ALAS-entsyymiä. Alkoholin käyttö myös vaurioittaa mitokondrioita tunnetusti, joka sitten myös häiritsee tätä raudan ja protoporfyriinin yhdistymistä. Sitten B6-vitamiinin puute, sekin voi aiheuttaa sideroblastista anemiaa. Se johtuu siitä, että B6-vitamiini on tämän aminolevuliinihapposyntaasin kofaktori, eli sitä tarvitaan sen toimintaan. Sekin voi johtaa sideroblastiseen anemiaan. Sitten me voi olla lyijymyrkytys. Sekin aiheuttaa sideroblastista anemiaa. Se johtuu siitä, että lyijymyrkytys taas häiritsee sitten ALADin toimintaa, eli tämän aminolevuliinihappo dehydrataasin toimintaa. Sitten voi olla kuparin puutetta, voi olla lääkkeestä johtuvaa, varsinkin voisi ottaa tämmöisen isoniatsidin tähän käsittelyyn. Se voi sekä häiritä tätä ferrokelataasin toimintaa, että sitten aiheuttaa B6-vitamiinin puutetta ja sitä kautta sideroblastista anemiaa. Täällä vasemmalla on vielä mainittu tämmöisiä porfyrioita. Nämä on siis tämmöisiä harvinaisia hemisynteesin häiriöitä, juuri johtuen tästä, että protoporfyriinia ei pystytä muodostamaan normaalisti, ja sitten kertyy tämmöisiä haitallisia metaboliitteja ennen protoporfyriinin muodostumista. Näiden pääpiirre nyt ei ole se anemia, joten ei käsitellä niitä tällä videolla. Sitten jos katsottaisiin labroihin sideroblastisessa anemiassa, niin voitaisiin nähdä korkea ferritiini ja korkea transferiinin saturaatio. On tähän vielä maininnut tämän serumin raudan. Tätä ei siis käytetä enää ollenkaan anemiadiagnostiikassa,
tätä käytetään rautamyrkytysdiagnostiikassa sen ainoana indikaationa. Nämä kaikki korkeat rauta-arvot johtuu siis siitä, että rautaa kertyy sinne mitokondrioihin, ja sitten kun tämä punasoluesiaste vaurioituu, juuri johtuen tästä, että se ei pysty kypsymään kunnolla, niin sitä rautaa pääsee verenkiertoon, ja nämä kaikki rauta-arvot näyttää tosi korkealta. Tämä siis näyttää laboratorioissa hyvin samankaltaiselta kuin hemokromatoosi, eli raudan kertymistauti. Mutta tässä oli oikeastaan kaikki, mitä voisin tiedota mikrosytärisistä anemioista, eli muistakaa raudanpuuteanemia numero 1, se on se tärkein. Sitten tulee tulehdusanemia, se on yleensä normosytäristä, mutta voi pitkälle edenneenäkin olla mikrosytäristä. Sitten tulee talassemiat, kannattaa ajatella, jos potilaalla on jotain etnistä taustaa. Sitten tämä sideroblastinen anemia nyt on tämmöinen plussa, joka kannattaa nice to knowna tietää. Kiitos.